Joo, kello alkaa olla tasan 3, että eiköhän pikkuhiljaa aloitella, vaikka tässä varmaan vielä ihmisiä tippuukin. Tilaisuushan tallennetaan ja laitetaan sitten jakoon ainakin tuonne Avoimet tieteen YouTube-kanavalle sekä ollaan myös varmaan laitettu tuonne AOE:hen avoimeksi oppimateriaaliksi myöskin ja sinne AOE:hen laitetaan näistä myös sitten nämä esityskalvot, mikä on ihan hyvä, koska meillä on aika paljon asiaa, niin voi olla, että joudun vähän nopeasti tässä käymään läpi. Eli tosiaan tällä kertaa aiheena on siis kaksikin tämmöistä suositusta, vastuullinen avoin oppiminen ja sitten avointen oppimisen ja opetuskäytäntöjen laatukriteerit. Ja ollaan jaettu tätä Terhin kanssa silleen, että mä pidän tuon ensimmäisen osuuden ja Terhi sitten tuon toisen osuuden. Ja lopussa koitetaan jättää tilaa kysymyksille, vaikka tässä meillä onkin aika paljon asiaa, niin koitetaan olla silleen suht koht ripeitä. Mä oon yleensä aloittanut nämä avoimen oppimisen webinaarit tämmöisellä pienellä niin kuin tämmöisellä, aiheeseen avaavalla määritelmällä, ja nyt ajattelin nostaa tähän noin avoimet oppimis- ja opetuskäytännöt, etenkin sen takia, koska Terhin osuus sitten käsittelee niitä aika paljon, mutta ne on myös ehkä tuohon mun osuuteen ihan hyvä silleen muistutus, että tämä avoin oppiminen, niin se on muutakin kuin näitä avoimia oppimateriaaleja. Et siinä on esimerkiksi tätä vertaisoppimista, opetustarjonnan muuta avaamista laajalle yleisölle, esimerkiksi MOOCien avulla ja erilaista opetuksen suunnittelujen järjestämiseen liittyvien aineistojen jakamista ja jatkohyödyntämistä ja näin edespäin. Jes, mutta sitten varsinaiseen aiheeseen. Eli alan tästä vastuullisen avoimen oppimisen suosituksesta kertomaan nytten. Suositus löytyy tuolta avointiede.fi-verkkosivuilta tällä hetkellä. Tuossa on tuo linkki, sinne löytyy sitten näistä dioista. Tämä on niinku käytännössä jaettu tavallaan kahteen osaan. Tätä suositustehtäessä mietittiin, että olisiko pitänyt lisätä mahdollisesti esimerkiksi jotain tästä avoimen oppimisen suhteesta vaikkapa kestävyyteen, mikä olisi ollut kanssa semmoinen aika luonnollinen, mutta sitten päädyttiin siihen, että nämä kaksi nykyistäkin tämmöistä aihetta, niin, eli nämä hyvä tieteellinen käytäntö kautta sisältö ja luotettavuus ja sitten tämä inklusiivisuus ja yhdenvertaisuus, niin ne on sinällään aika isoja teemoja, että ei lähdetä enää kasvattaa sitä suosituksen kokoa ja muutenkaan. Eli nämä kaksi osaa, niin ne on aika lailla samalla lailla jaettu, että niissä on kummassakin semmoinen tavallaan semmoinen määritelmällinen esipuheen tyyppinen, eli että mitä tarkoitetaan hyvällä tietoisella käytännöllä ja inklusiivisuudella. Sitten lähdetään kattoon aluksi oppijan näkökulmasta, sitten opettajan näkökulmasta ja sitten lopulta sen taustaorganisaation näkökulmasta, että miten nämä aiheet liittyy avoimen oppimiseen siinä. Mä käyn aika lailla suunnilleen tässä järjestyksessä, mistä tämä suositus itsekin on tehty niin näitä osioita. Niin hyvä tieteellinen käytäntö, se on tietysti TENKin ohjeen mukaan määritelty. Ja se, mikä tässä kohtaa ehkä kannattaa muistaa siitä, että kun yleensä ehkä ajatellaan, että tämä hyvä tieteellinen käytäntö tai HTK niin liittyisi lähinnä tutkimukseen, mutta se on myös siis niin kuin tähän niin kuin opettajana toimimiseen ja oppimateriaalien tekemiseen liittyvä aihe. Et siinäkin pitää noudattaa näitä samoja tämmöisiä arvoja, luotettavuus, rehellisyys, arvostus ja vastuunkanto, mitä noin niin kuin tutkimuksessa muutenkin niin siihen liittyvässä toiminnassa. Miten se liittyy erityisesti niin kuin avoimeen oppimiseen ja avoimiin oppimateriaaleihin? Niin, erityisesti niin kuin oppijan kannalta tietysti tämmöiset avoimet oppimateriaalit ja sitten yleensä kaikenlaiset avoimet opintojaksot, niin niissä tulee tämä tämmöinen suurempi haaste siinä tavallaan siinä, että miten tämä tavallaan ne materiaalien tai oppijaksojen luotettavuus tulee niin kuin varmistettua, koska avoin oppimateriaali saattaa tulla vastaan jossain niin kuin ihan missä tahansa yhteydessä, ei välttämättä siinä niin sanotusti koulun kontekstissa, korkeakoulun kontekstissa, ja siitä ei välttämättä tunnista helposti, että okei, että onko tämä kuinka kuranttia tämä tieto siinä, onko tämä kuinka vanhaa. Ja se vaatiikin sitten vähän niin kuin tavallaan enemmän myös siltä oppijalta tunnistaa semmoinen niin kuin luotettava avoin oppimateriaali tai avoin oppijakso. Ja vaatii vähän niin kuin enemmän tämmöistä tavallaan tämmöistä niin kuin yleistä tiedeosaamista ja tämmöistä ymmärrystä siitä, että mikä niin kuin on semmoista luotettavaa tutkimusta ja mitkä on sen niin kuin tämmöiset
tunnusmerkit sitten. Joo, eli tämä ehkä suoranaisesti sit heijastuu tavallaan tämä tämmöinen niin kuin, suurempi luotettavuuden vaatimus tälle niin kuin avoimelle oppimiselle niin tähän, että miten sitten opettaja tai oppimateriaalin tekijä niin joutuu vähän tähän suhtautumaan. Et yleensäkin tietysti kaikenlaisen tämmöisiin oppimateriaaleihin on hyvä laittaa tämmöiset alkuperäislähteet esiin, tekijätiedot ja näin edespäin, mutta avointen oppimateriaalin niin kuin yhteydessä se on vielä niin kuin tavallista tärkeämpää. Ja sitten se, mitä ehkä niin kuin tämmöisessä ei-avoimessa oppimateriaalissa ei tule välttämättä laitettua niin tietoa näistä, että milloin näitä materiaaleja, onko niitä päivitetty, onko niissä jonkinlainen päivityssykli, milloin ne on tehty, onko ne milloin vanhenemassa ja näin edespäin. Ja ylipäätään kannattaa tietysti siinä niin kuin tekijällä vähän avata sitä tekoprosessia, miten se perustuu siihen tutkittuun tietoon. Ja niin kuin kaikenlaiseen tämmöiseen niin kuin, tutkimusperustaiseen tiedon esittämiseen kuuluu, niin on myös syytä tuoda esiin ne tämmöiset niin kuin eriävät kannat mahdollisesti mitä siihen niin kuin liittyy siihen oppisisältöön. Ja toisaalta myös sitten opettajalla on myös ehkä vähän semmoinen isompi vastuu nyt, kun sitten tulee tämmöinen mahdollisuus tämmöiseen avoimen oppimiseen ja avointen oppimateriaalin käyttämiseen, että niin kuin levitetään sitä tämmöistä niin kuin tiedeymmärrystä, tutkimusymmärrystä myös niin kuin laajemmalle yleisölle. Etenkin jos tehdään tämmöistä niin kuin laajemmalle yleisölle avoimempaa niin kuin tämmöistä opetusta järjestetään. Ihan sen takia, koska silloin ei voida olettaa, että se tavallaan olisi se tavallaan se oppija siinä niin kuin tämmöisessä tutkintopolussa, missä se luontaisesti saisi jotain tämmöisiä menetelmäopintoja ja muita, missä sille tulisi tämmöistä niin kuin ymmärrystä ja tämmöistä niin kuin tiedelukutaitoa. Näin. Ja pääasiallinen vastuu tietenkin aina niin kuin kaikessa niin menee sitten tänne taustaorganisaatiolle, että viime kädessä niin kuin nämä tämmöiset, etenkin jos mennään tämmöisiin tavallaan virallisiin prosesseihin, missä niin kuin voidaan, jos ollaan esimerkiksi huomattu, että jossain avoimessa oppimateriaalissa, missä olisi niin kuin tavallaan affiliaatioksi merkitty tämä korkeakoulu, niin silloin jos siinä on jotain tämmöistä niin kuin, selvästi hyvän tieteellisen käytännön vastaista, niin totta kai tässä niin kuin, tapauksessa niin kuin ne loukkaukset tulee sitten itse sen taustaorganisaatio, eli korkeakoulun käsiteltäväksi näihin niin kuin virallisten tämmöisten niin kuin prosessien mukaisesti. Ja muutenkin tietysti ei pelkästään niin kuin tämän virallisen prosessin takia, vaan ylipäätään niin sen taustaorganisaatio kannattaa huolehtia siitä, että niin kuin nämä avoimet oppimateriaalit ja ylipäätään avoimet oppijaksot, mitkä niin kuin liitetään tavallaan siihen korkeakouluun tai muuhun organisaatioon, niin on tavallaan luotettavia, laadukkaita. Se on semmoinen tavallaan mainekysymys. Mikä sitten vaatii tietysti sitä, että omia työntekijöitä ohjeistetaan, että miten merkitään ne tarpeelliset tekijätiedot, tarpeelliset päivitystiedot, tiedot sen vanhenemisesta ja näin edespäin. Ja erityisesti sitten myös tavallaan voi myös ehkä ajatella, että organisaatio on hyvä myös tavallaan proaktiivisesti tuoda esiin tämmöisiä niin kuin luotettavaksi ja laadukkaaksi koettua avoimia oppimateriaaleja ja markkinoida niitä eteenpäin. Et se on taas sitten myöskin tähän, että se ei ole pelkästään sitä niin kuin vastaanottavaa, vaan ihan myös niin kuin, ulospäin viestivää tässä näin. Yes. Joo, ja tosiaan tämä yksi pointti, mikä mä tuossa opettajien niin kuin näistä kohdalla jo sanoinkin siitä, tämä merkitys siihen, että tavallaan levittää tätä tiedeosaamista esimerkiksi tiedekasvatuksen keinoin, niin se on tietysti siinä, missä niin kuin jokaisen yksittäisen opettajan tavallaan hyvä sitä tehdä, niin myös erityisesti sitten organisaatio, jolla on tietysti suurimmat resurssit tähän näin, ihan niin kuin eksplisiittisesti suunnitella, että minkälaisia niin kuin tavallaan tämmöistä mahdollisesti vaikka avoimia oppimateriaaleja tai avoimia verkkokursseja tai muuta avointa opetusta sitten järjestää tästä aiheesta ja tavallaan levittää sitä ymmärrystä siitä, että luotettavasta tiedosta ja sen tunnistamisesta noin yleensäkin. Yes, jos mä sitten nopeasti siirrysit siihen toiseen osaan tässä suosituksessa, mikä siis käsittelee inklusiivisuutta, yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa avoimessa oppimisessa. No niin kuin yleisesti, että mistä tässä niin kuin inklusiivisuudessa on kyse, jos miettii tavallaan sen suhdetta saavutettavuuteen ja esteettömyyteen, niin tavallaan voi sanoa, että saavutettavuus ja esteettömyys on tavallaan
inklusiivisuuden tämä tämmöinen niin kuin pohjavaatimus, että sinne tulee tämä tämmöinen, että tietyt tekniset ominaisuudet pitää olla näillä kaikilla tämmöisillä verkkopalveluilla ja sitten esteettömyyden kohdassa niin tietysti myös fyysisillä palveluilla. Mutta inklusiivisuus menee sitten laajemmin niin myöskin vähän tavallaan sen yli, että se ei ole pelkästään tämmöistä niin kuin, että käytettävyyteen liittyvää, vaan se on enemmän tämmöistä ihmisten niin kuin moninaisuuden ja yhdenvertaisuuden tukemista. Se on taustalla siis YK:n tämmöisiä erilaisia dokumentteja, esimerkiksi nämä kestävän kehityksen SDG-tavoitteet, missä siihen viitataan. Ja se on erityisesti tässä niin kuin kansainvälisessä avoimen oppimisen keskustelussa, niin tämä on nostettu aika tärkeäksi huomioksi, tämä inklusiivisuuden toteutuminen, etenkin tuolla niin kuin, esimerkiksi tässä Unescon avointen oppimateriaalien suosituksessa, niin siellä on ihan yhdeksi niin kuin tämmöiseksi päätavoitteeksi nostettu tämä tämmöinen, että avoimet oppimateriaalit pitäisi olla laadukkaita, inklusiivisia ja yhdenvertaisesti saatavilla olevia. Mitä siihen sitten niinku liittyy, niin siinä suosituksessa mainittu esimerkiksi tämmöinen sukupuolisensitiivisyys, monikulttuurisuus, oppimateriaalien sovittaminen eri kulttuureille, monikielisyys, eli vastaavasti oppimateriaalien sovittaminen erilaisille kielille ja näin edespäin. Ja tuossa on yhtenä esimerkkinä tämä, että miten se inklusiivisuus saattaa esimerkiksi avoimessa oppimateriaalissa näkyä, niin se on siis ihan tämmöisiä perusjuttuja, että tavallaan jos käyttää vaikka kuvituskuvia, niin siinä se tavallaan se ihmisten moninaisuus saa mielellään näkyä, että ei ole semmoisesta yhdestä valkoisesta muotista, mistä valitettavasti usein tietysti nämä kuvituskuvat otetaan. Mitä se sitten niin tarkemmin liittyy tämä inklusiivisuus, yhdenvertaisuus tähän avoimen oppimiseen, niin tämä on vähän niin kuin tavallaan kaksipiippunen juttu, niin kuin usein nämä hankalat aiheet tietysti on. Et noin niin kuin yleisesti ottaen avoimen oppimisen voi sanoa, että se edistää sitä yhdenvertaisuutta ja inklusiivisuutta, koska se tekee tavallaan oppimisesta helpommin saatavaa kaikille. Se niin kuin tavallaan irrottaa sen siitä ajasta ja paikasta ja edistää esimerkiksi tällaista niin kuin maantieteellistä tasa-arvoisuutta silloin. Tavallaan myös sitten mahdollistaa globaalilla tasolla esimerkiksi siihen, sen, että vähän niin kuin köyhemmistä oloista tulevilla ihmisillä on mahdollisuudet kuitenkin niin kuin saavuttaa tätä oppimateriaalia, mitä niillä niin kuin edes tämmöisessä suljetussa ympäristössä välttämättä olisi. Ja toisaalta, koska näihin etenkin avoimen oppimateriaaleihin tulee tämä ajatus siitä, että muokkausoikeudesta, niin se mahdollistaa myös sitten, että näitä tavallaan tehdään siihen sen käyttäjäkunnan tarpeisiin, sovitetaan sitten, esimerkiksi niin kuin käännetään kieltä toiselle helpommin kuin jos ne olisi suljettuja oppimateriaaleja tai tulkataan viittomakielellä ja näin edespäin. Toisaalta sitten siinä on tämä, jos mä sanoin, että se on kaksipiippunen juttu, niin se on tietysti myös se, että meillä on paljon jonkun verran ihmisiä, joilla on erilaisia oppimisvaikeuksia, niin sitten jos ajatellaan, että avoin oppiminen olisi semmoisessa tämmöisessä karikatyyrimaisesti, että pelkästään annettaisiin avoimia materiaaleja luettavaksi ja sanottaisiin, että opiskele nyt siitä, niin tässä tapauksessa tietysti tämä olisi sitten aiheuttaisi tietysti vaikeuksia näille, jotka sitten tarvitsisivat tämmöistä enemmän vuorovaikutteista opetusta. Eli tämä on tärkeä pointti, että pelkkä avoin oppimateriaali itsessään ei vielä takaa sitä oppimista, että siinä saattaa olla tarvetta edelleen semmoiselle niin kuin tämmöiselle face-to-face-opetukselle kuitenkin ja muunlaiselle tämmöiselle. Yes. Ja sitten tuollaisena mielenkiintoisena yksityiskohtana on noista avoimista oppimisympäristöistä, jotka toisaalta ne voi edesauttaa sitä tämmöistä niin kuin inklusiivisuuden ja osallisuuden tunteen syntymistä, niin jossain kohti ne voisi myös tavallaan heikentää tämmöistä niin kuin, tietynlaista, etenkin kun käsitellään tämmöisiä sensitiivisiä aiheita, niin se voi tavallaan vaikeuttaa niistä keskustelemista sitten, jos on niin tavallaan liian avoin ympäristö. Että jossain vaiheessa saattaa olla tämmöisiä niin kuin tästä syystä johtuvia vaatimuksia siihen, että esimerkiksi avoimia oppimisympäristöjä, niille tehdään tämmöisiä suljettuja alueita, missä sitten pystyy käymään tämmöisiä vähän niin kuin sensitiivisempien aiheiden keskusteluita. Mitä sitten, kun opettajan pitäisi niin kuin huomioida tämä kaikki tämä tämmöinen inklusiivisuus omassa opetuksessaan ja avoimissa oppimateriaaleissaan?
No siis perusjuttu, mikä tietysti on tämä saavutettavuus, mikä täytyy tietysti hoitaa ihan jo lainkin puolesta, mutta sitten pitäisi niin kuin, ideaalitilanteessa niin pyrkiä tämmöistä niin kuin, tekemään näistä omista materiaaleista ja omista oppijaksoista sitten semmoisia, että siinä huomioidaan nämä inklusiivisuuden, yhdenvertaisuuden, sensitiivisyyden vaatimukset. Esimerkiksi valittaessa opetusmenetelmiä silleen, että ne soveltuu mahdollisimman paljon tämmöiselle niin kuin hyvin moninaiselle oppijajoukolle. Ja sitten tämä niin kuin tavallaan avoimen oppimisen aika luontaisesti kuuluva tämä tämmöinen yhteiskehittämisen ajatus, niin se kanssa on tämmöinen mahdollisuus lisätä sitä inklusiivisuutta ja tavallaan tätä niin kuin kohderyhmään kohdentamista näille oppimateriaaleille ja oppijaksoille, mitä niin kuin on yksi asia, mitä opettaja voi hyödyntää sitten siinä omassa työssään. Ja jälleen kuten tuon niin sisältöjen luettavuuden kohdalla, niin myöskin inklusiivisuuden kohdalla, niin se lopullinen tietysti tämmöinen vastuu tulee sitten sinne organisaatiolle, joiden pitäisi sitten mielellään huolehtia siitä, että tavallaan tämä inklusiivisuusnäkökulma tulee siinä omien tämän, niin kuin henkilöstön tavallaan koulutuksessa sitten näkyviin paremmin. Miten ihan alkaen sieltä, ei pelkästään siitä saavutettavuudesta, vaan siinä niin kuin laajemmasta inklusiivisuudesta. Ja vielä sitten yhtenä pointtina, ennen kuin tässä siirrän sitten puheenvuoron Terhille, niin toi että näin niin kuin monikielisten oppimateriaalien ja oppijaksojen tuottaminen tätä suositusta tehdessä, niin haluttiin vähän niin kuin ainakin kannustaa siihen toisaalta, että näitä etenkin avoimia oppimateriaaleja niin olisi mahdollista kääntää sitten muille kielille. Tähän on siis esimerkiksi tätä ottaa siis ihan käytännössä sit esimerkiksi sillä tavalla, että annetaan ne muokkausoikeudet, mutta myös tavallaan sitten esimerkiksi, jos on kyseessä vaikka tämmöinen videotallenne, niin laitetaan erikseen se tekstitystiedosto, jolloin se pystyy kääntämään sitten erikseen ja näin edespäin. Ja vähän tämmöisenä porkkanana tai tämmöisenä niin kuin ehdotuksena heitettiin, että olisi se kiva, että niin kuin organisaatiot ryhtyisi enemmän tekemään tämmöistä, niin kuin huolehtimaan siitä, että olisi tämmöistä niin kuin esimerkiksi vähemmistökielelle tehtyjä oppimateriaaleja. Emme voineet vielä tässä niin kuin tavallaan ketään pakottaa siihen, mutta se on enemmän tämmöisenä, että olisi se kiva kyllä, että tämmöistäkin tehtäisiin, koska meillä on tietysti velvollisuus myös kaikkia näitä Suomessa asuvia vähemmistöjä kohtaan tavallaan antaa heillekin mahdollisuus löytää sitä omalla kielellä hankittavaa tämmöistä niin kuin oppimismahdollisuuksia, avoimia oppimateriaaleja vähintäänkin. Yes. Kiitoksia. Mä annan tässä vaiheessa sitten puheenvuoron Terhille. Kiitos Ilmari, meillä on tämmöinen vauhdikas juoksutus tänään, mä otan tuosta kanssa. Joo, päälle ja esitystila vielä, niin nyt meillä varmaan näkyy siellä, jes. Eli iltapäivää minunkin puolesta, eli olin Kaipaisen Terhi ja tuun Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulusta. Ja olen nyt ilokseni saanut vetää muutaman vuoden ajan avoimen oppimisen laaturyhmää, ja joka on vähän tässä vaihtunut. Eli mehän saatiin valmiiksi se avoimen oppimateriaalin laatukriteeristö aikaisemmin, ja nyt ollaan sitten vähän päälle vuoden verran jumpattu tätä avoimen oppimisen opetuskäytänteiden laatusuositusta. Ja Ilmari avasi vähän sitä oppimisen opetuskäytänteitä siellä, että mitä ne avoimet voi olla. Ja eihän ole mitään uutta, että onhan niin kuin näitä ollut olemassa ja on vaikka jaettu niitä siellä organisaation sisällä nyt vähintään niitä erilaisia aineistoja sitten niin kuin eri vaikka samassa yksikössä olevien välillä. Mutta tässä on ehkä tämän suosituksen ajatus se, että niin kuin entistä avoimemmaksi vielä ja että huomioita niitä avoimuusaspekteja siellä ehkä vielä sitten enemmän. Me ollaan tähän painotuksi otettu tämmöinen, niin kuin, että toimijat ovat semmoisia aktiivisia näiden käytänteiden toteuttamisessa. Oppijan ja opettajan kohdalla se korostuu enemmän siellä niin kuin heidän omassa toimijuudessaan, ja sitten organisaation vastuulla on aina sitten mahdollistaa käytänteiden toteuttamiseen tarvittavat resurssit ja tuki. Eli toisinpäin, kun äsken Ilmari lähti sieltä oppijasta, niin mä lähden nyt sitten organisaatiosta liikkeelle. Ja organisaation osalta on nimenomaan, kun meillä on avoimen oppimisen linjaus olemassa, niin sieltä tavallaan sitten nyt halutaan niitä asioita
mitkä sitten edistää sitä laadukasta käytäntöön viemistä sen linjauksen, mitä sieltä linjauksesta lähtee niitä toimenpiteitä. Niin sen tueksihan näitä sitten tehdään. Ja opettajan oppijan osalta laatua tarkastellaan sekä oppimisen että opetuksen prosessien kautta. Ja sitten näissä on aina vielä neljä ulottuvuutta: vastuu, saavutettavuus, yhdenvertaisuus ja jakamisen kulttuuri. Eli myös niin kuin huomaa, niin näissä meidän erilaisissa suosituksissa, mitä tehdään Avotin puolella, niin kuin mitä Ilmari äsken kertoi, niin nämähän menee vähän silleen käsi kädessä rinnakkain ja yhtä jalkaa, miten se nyt voi aina sanoa, toisiaan tukien. No sitten lähdetään siitä organisaatiosta liikkeelle. Eli ensin siellä on määritelty sitä organisaation roolia laadun toteutumisessa näiden avoimien opetusoppimiskäytänteiden ohessa. Niin lähdettiin liikkeelle miettimään sitä, että no okei, meillä on organisaatiossa olemassa jo paljon erilaisia niin kuin suosituksia, linjauksia, ohjeistuksia. Eli siinä määrin, missä tavallaan on järkevää sitä oppimisen avoimuutta ja niitä käytänteiden avoimuutta viedä jo tämmöisiin saavutettavuus-, yhdenvertaisuus-, vastuullisuuslinjauksiin, niin se tavallaan huomioitaisikin jo siellä, ei niinkään, että tehdään aina niin kuin uusi linjaus, vaan linjaamisen takia. Toki sillä organisaatiolla aina se taustatuki pitää sieltä antaa, eli varmistetaan niitä riittäviä resursseja, jotta niin kun nämä voi ylipäätään nämä avoimet oppimis- ja opetuskäytänteet toteutua. Ja myös sitten, mikä nousee aina tässä näistä opetukseen liittyvistä asioista puheessa, niin myös se työaika, että sitä myös sinne sitten annettaisiin resurssoitaisiin. Huomioiden se, että sitä halutaan edistää sitä avointa oppimista. Ja myös sitten meillä paljon tukipalvelut on sitä, joka tukee tätä avoimen oppimisen työtä, niin myös se, että tukipalveluissa olisi sitä riittävää osaamista ja siellä olisi myös mahdollista tietysti kouluttautua ja muuta, jotta meillä on mahdollisuus sitten toteuttaa tällaisia esimerkiksi avoimia oppimisalustoja käyttää tai muuta. Et siellä on se tuki olemassa. Ja myös sitten tavallaan tämmöinen koordinaatio vastuu, että edistää sitä, että tukipalvelut on myös jollain tavalla koordinoitu ja sitä sisäistä yhteistyötä tehdään, että ei ole kukaan saari siellä itsekseen, vaan että on opettajakunnalla vaikka hyvä tieto siitä, että minkälaista tukea voi saada, että voi olla vähän erilaisissa yksiköissä niin kuin erilaista tukea mahdollistaa niitä erilaisia käytänteitä. Vaikka omasta korkeakoulusta esimerkkinä se, että meillä on niin kuin e-kampusta ja julkaisupalvelua kirjastoa, että miten me vaikka tällaiset tukipalvelut yhdessä toimitaan, että me edistettäisiin näitä avoimia oppimis- ja opetuskäyttöjä. Ja nyt suostuu menee eteenpäin. Ja eihän ne vielä siihen ne vastuut ja roolit loppunut organisaation osalta, vaan sitten siellä on vielä tosiaan tämä koulutusvastuu, ohjeistusvastuu. Ja sitten sinne tähänkin on haluttu nostaa, että myös sitten näihin avoimiin oppimis- ja opetuskäytänteisiin liittyen, että siellä muistetaan nämä tietosuojatekijänoikeus ja ylipäätään muut vastaavat lainsäädökset ja ohjeet, että ne kulkee siellä rinnalla, että eihän tämä taaskaan ole mikään illallinen asia. Ja HTK-ohjeet ja muut yhtä lailla. Sitten huomiota meillä haluttiin kiinnittää myös siihen tässä niin organisaation osalta, että meillä hankitaan paljon organisaatioissa erilaisia digitaalisia palveluita, alustoja, välineitä sen oppimisen tueksi, niin myös siinäkin jo vähän ehkä mietittää sitä, että miten sitten ne mahdollistaa semmoista laadukasta avointa oppimista ja opetusta. Esimerkiksi miten siellä pystyy jakamaan sitä sisältöä, entäs kun halutaan yhteiskehittää eri organisaatioiden kesken, antaako nämä meidän alustat sille mahdollisuuden? Onko tämä semmoinen kaupallinen toimija, että sieltä häviääkin sit yhtäkkiä se materiaali, että ne ei enää toimikaan, tai että ylipäätään yhteen sopii niinku erilaiset järjestelmät niinku keskenään. Ja sitten se avoin lähdekoodi tietysti aina myös nostetaan mukaan. Mutta se myös niinku on se yksi semmoinen asia, millä pystyy sitten edistämään näitä. Samalla tavalla kuin oppimateriaalien kohdallakin on laadussa haluttu huomioida sitä, mutta nimenomaan tietysti näissä oppimisopetuskäytänteissä, että siellä myös organisaatiossa huomioitaisiin urapoluilla, rekrytoinnissa ehkäpä jo, ja muussa meritoitumisessa se, että kun ansioidutaan näissä, niin se jollain tavalla siellä näkyy, ja niistä sitten saa itselleen jotain hyvää, tai on mahdollisuus vaikka kehittyä avoimen oppimisen vaikuttajaksi sitä kautta, että sitä tukea saa, ja se huomioidaan oikeasti siellä sun polulla. Ja sitten se verkostoitumiseen kannustaminen on myös tärkeää. Meillä on esimerkiksi iso digivisio menossa tässä korkeakouluissa, että siellähän jos missä, niin tämmöistä avoimista oppimiskäytänteistä
opetuskäytänteistä on niin kuin iloa, kun jaetaan yli organisaatiorajojen asioita, niin että tähän olisi myös sitä tukea sitten saatavissa. Yes. Mutta sitten päästään näihin itse toimijoihin. Ja mikäs opettajan rooli sitten laadun toteutumisessa? Nyt on hyvä muistaa, että nyt on kyse suosituksesta. Ja me ollaan tehty tämä taulukko muotoon. Jos teille on avoimien oppimateriaalien laatukriteeristä tuttu, niin sehän oli myös tehty taulukko muotoon. Eli nyt vähän ehkä samaa mallia tässä lähdettiin tietyllä tavalla peilaamaan. Ja ajatus on se, että tämä suositus olisi sitä opettajan omaa reflektoimista varten, että voisi omaa toimintaansa vähän tarkastella, että millä tavalla mä toimin. Ja sitten taas vielä se organisaatio on nostettu tässäkin, että se organisaatio myös voisi hahmottaa, että mitä kaikkea pitäisi sitten olla mahdollistaa. Että peilata vähän tuota äskeistä listausta plus sitten tätä, että mikä se voisi olla. Ja opettajan vastuulla on tietenkin sitten tukea aina sitä oppijamahdollisuuksia toteuttaa niitä käytänteitä. Ja organisaatio tukee sitten sitä opettajaa siellä. Ja voitaisiin oikeastaan ihan vilkaista tuota taulukkoa tuossa, niin se ehkä siitä konkretisoituu vähän paremmin. Tullaanpas täältä hetkeksi pois. Ja mennään tuosta. No, avaapas. Eli täältä löytyy siis opettajan osataan, ei katsota ihan kokonaan, mutta osittain. Eli kuten sanottu, opettajan kohdalla on laitettu ulottuvuudeksi niin opetusprosessin eri vaiheet, suunnittelu, toteutus, arviointi ja jatkokäyttö. Ja nimenomaan sillä ajatuksella ehkä vielä, että tuo jatkokäyttö on niin ehkä eniten sitä avoimuuden, niin kuin, siinä se avoimuus ehkä eniten näkyy. Ja sitten täällä on vielä nämä tietyt ulottuvuudet, vastuu, saavutettavuus, yhdenvertaisuus, jakamisen kulttuuri. Lähdetty tätä rakentamaan tällä tavalla. Voin sanoa, että ei ollut mikään ihan helppo homma, että aina niin kuin yritettiin pohtia sitä, että miten se avoimuus saadaan pidettyä siellä mielessä, että nimenomaan että avoimesta puhutaan, koska ihan väkisinkin, niin kuin tuostakin nyt jos noita katsoo, niin näkee, että eihän tämä mitenkään, niin kuin, ei tätä voi irrottaa sieltä peruspedagogiikasta, perusopetussuunnittelusta, siitä tekemisestä, koska se kulkee siellä koko ajan mukana. Ja täällä sen takia on sellaisia asioita, että voi sanoa, että, no, että ainahan noinhan se kuuluu tehdäkin, kun suunnitellaan. Että oli se nyt sitten avointa tai ei. Mutta kova pyrkimys siihen, että se avoimuus tulisi kuitenkin siitä jollain tavalla vielä korostettu. Mutta jos tuosta nyt vaikka katsoo muutamaa kohtaa vaikka opettajan kohdalta vastuulinjaa, niin esimerkiksi se toteutuksen kohdalla no se vastuullisuus tulee sieltä, no se tulee sieltä toistakin suosituksesta, mutta et olisi niinku se, sellainen niinku, avointa saata, se olisi avoimesti saatavilla se, mitä opetus, mitä annetaan, niin pitkälle kuin se on aina siinä tilanteessa mahdollista. Että eihän nämähän on vähän niin kuin ideaalimalleja sitten kuitenkin, että eihän se aina ole mahdollista. Tai sitten jatkokäyttö, että tekee niitä käytänteitä opetus sillä tavalla, että on mahdollista niitä sisältöjä jakaa tai käytänteitä jakaa joko niille oppijoille ylipäätään tietysti, mutta sitten myös kollegoille ja ehkä sitten niille muille organisaatioille. Ja myös se semmoinen oma jatkuva kehittäminen niissä, mikä voisi tavallaan se kehittämiseen tulla sitten vaikka tuolta arviointi- ja palautepuolelta sitten sitä syötettä. Ja kyllä tänne sitten jatkokäytön osalta sitten on nostettu ihan ne, että on se osaaminen siitä niin kuin lisensoinnista ja tekijänoikeusasioista niin kuin ylipäätään materiaalien kohdalla, ja miksei sitten, no joo, käytänteitä nyt ehkä lisensoida sillä tavalla. Ja nyt saavutettavuudesta ja yhdenvertaisuudesta tässä puhuttiinkin, että ne on myös niin kuin tänne sitten tuotu niin kuin tuosta toisesta suosituksesta vielä niin kuin mukaan, että on koettu, että nämä on niin kuin tärkeitä asioita. Ja sitten vaikka jakamisen kulttuuri, niin toteutuksen kohdalla, suunnittelun kohdalla määritellään vaikka selkeästi, että mikä se avoimuuden taso siellä oppimisympäristössä on, mikä on avointa, mikä ei ole. Osallistetaan oppijat sinne suunnitteluun mukaan ja hyödynnetään yhteiskehittämistä, eli tehdään sitä semmoista jakamista ja tehdään niin avoimesti. Niin opettajan osalta se menisi näin. Ja katsotaan sitten vielä sieltä se viimeinen ja tuo päälle.
Huomaan, että niin paljon enemmän sanottavaa kuin on meillä aikaa. Mutta oppijan rooli sitten laadun toteuttamisessa. Ja ehkä tuohon oppijasanaan tietysti joku voi tarttua, mutta me ollaan käytetty näissä avoimen tieteen puolella, kun avoimen oppimisen puolella tehty näitä suosituksia, kriteeristöjä ja muita, niin oppijasanaa sillä tavalla, että se kattaa sit myös sen, joka ei ole siellä kiinni siinä oppilaitoskontekstissa oleva tämmöinen jatkuvan oppimisen, elinikäisen oppimisen tekijä. Eli oppijalla siis tarkoitetaan joko koulutuksen osallistuvaa tai avoimia oppimateriaaleja tai muuta avointa oppimista hyödyntävää henkilöä. Eli joko on siellä formaalissa tai muussa koulutuksessa tai sitten ihan itse opiskelija. Ja kuten tuli alussa sanottu, niin oppija on tämmöinen aktiivinen toimija ja myös sillä omalla toiminnallaan edistää niiden laadukkaiden oppimis- ja opetuskäytäntöjen toteuttamista. Mutta se opettajan tuki on aina sillä taustalla, että se halutaan siihen myös. Ja kuten sanoin, niin tässä nyt nimenomaan kuvataan tämmöistä ideaalitasoa, koska aivan mahdotonta tehdä sellaista suositusta, missä ihan kaikki voitaisiin huomioida, vaan aina sitten totta kai pitää sitten, kun sovelletaan tätä, niin huomioida, että meillä on hyvin moninainen joukko niitä oppijoita. Mutta ylipäätään oppijan kohdalla tulee sitten lähtökohdaksi, että se itse oppiminen, oppimisprosessi on siinä keskiössä, eli oppija osaa suunnitella sitä omaa oppimisprosessiaan hyödyntää avoimen oppimisen mahdollisuuksia. Hän tunnistaa ja arvioi omaa osaamistaan. No, tämä tulee myös ihan sieltä pedagogiikasta. Etsii avoimesti jaettuja arviointikriteereitä oman oppimisen tueksi ja jakaa oman oppimisen kautta saatua osaamista avoimesti esimerkiksi muille oppijoille. Eli myös se jakaminen tulisi siis oppijan kautta. Ja nyt mä hyppään taas toivon mukaan tästä tänne taulukkoon. Meinasin ottaa täältä ihan taulukkokuvakaappauksen, mutta totesin, että tulee liian sotku. Niin, periaatteessa idea on sama kuin tuolla opettajalla äsken tässä taulukossa, mutta nyt tosiaan täällä on se oppimisprosessi tämän oppijan kohdalla. Eli oppimisprosessin suunnittelu, toteutus, osaamisen arviointi ja osaamisen jatkokäyttö. Eli haluttu sinne tuoda se oppimisprosessi sekä se osaaminen mukaan. Mutta nämä vastuu, saavutettavuus, yhdenvertaisuus, jakamisen kulttuuri, nämä on ihan samat sitten täällä. Niin oppijan kohdalla on ajateltu, että sitä laadukasta avoimia oppimiskäytänteitä on esimerkiksi se, että oppijan vastuulla on se, että hän etsii ja suosittelee avoimia oppimateriaaleja verkkokursseja. Tai sitten siellä toteutuskohdassa esimerkiksi voi olla, että hyödyntää avoimia oppimateriaaleja itse opiskelussa. Osaa niitä etsiä. Osaa arvioida omaa ja muiden osaamista. Ja sitten osaamisen jatkokäytössä osallistuu avoimen oppimisen kehittämiseen, eli kun siellä opettajallakin oli se kehittämispuoli, niin esimerkiksi palautetta antaen osallistuen semmoiseen vertaispalautteiden antamiseen, avoimeen arviointiin. Ja opettaja on tietysti ehkä luonutkin sinne sitten ne mallit, millä niitä tehdään. Ja sitten tuntee myös tämä oppija nämä niin kuin erilaiset, että miten erilaisia materiaaleja, opintojaksoa, miten ne voi niin kuin käyttää, että mitä lakeja, periaatteessa suosituksia sinne liittyy. Ja tässä taas se opettajan tuki pitää olla siellä taustalla. Mutta tavallaan se on niin kuin sillä tavalla oppijan vastuulla, että hän ymmärtää sen, että ne on tärkeitä asioita. Ja ottaa siihen vastaan. Ja sitten myös haluttiin tähän vastuukohtaan niin oppimisen jatkokäytöstä se, että meillä on hirveästi sitä erilaista oppimisen dataa olemassa oppijoista, MyData, miksi nyt sitten aina kutsutaankaan, niin se, että myös ymmärtää sen hyvänä tämmöinen avoinna oppimiskäytön, että mitä kaikkea hänestä on niin avoimesti saatavilla ja miten sitä voidaan hyödyntää, miten hän voi vaikka itse hyödyntää sitä, minkälaista tietoa hänestä on itsestään saatavilla, milloin kannattaa antaa avoimeksi vaikka jotain omaa oppimiseen liittyvää tietoa. Ja ehkä nyt sama kotiin tuollakin noin jakamisen kulttuuri, niin myös sitten oppijoiden kohdalla tuli se, että oppimisprosessia suunnitellessa etsiä suosittelee siellä, eli voi tavallaan tukea myös niiden muiden oppimisprosessin suunnittelua sillä, kun tämmöiset avoimesti esittelee näitä. Tai sitten arvioinnin kohdalla sitä hyödyntää vertaisten arviointia ja vertaisten kanssa tehtyä arviointia osana sitä omaa osaamisen kehittämistään. Ja sitten osaa myös jakaa niitä omia oppimistuotoksiaan avoimesti ja kunnioittaa tekijänoikeuksia, niin myös lisenssiä osaa käyttää.
Ja tämähän tulee tavallaan nyt, jos mietitään vaikka opinnäytetyölinjaustakin, niin siellähän niin kuin tulee se, että siellä ne lisensoinnit ja se, että miten niitä osataan sitten jakaa niin sanotusti oikein, niin, tavallaan tuo on ehkä jo vähän linkkaa siihenkin asiaan. Mutta jotta meillä jää chatissa on ehkä jotain vai laittuako tuota, siellä on siis kysymys, mutta mä voisin nyt laittaa tuon jaon pois päältä. Eli tämä oli nyt hyvin tälleen tiiviisti juoksutettu läpi. Mä voisin tässä vaiheessa laittaa ehkä tuon tallennuksen pois päältä. No niin sitten voi keskustella ihan vapaasti. Hyvä. Eikä jää nauhalle, jos vastailee jotain ihan.